Lo, le, ho, le, lo, la, lo. I, ho, hi, la, lo, le, lo, Elle sanoi, että huomenna Go, he, lähti la, vasemmalle lo, ja hän tulee mukaan. Sitten taas meninkin yömajalla, oli siellä yön ja Valkeri seurana päällä. Sitten Maria Hellenin kanssa niin laitotin asemalle ja mulle tiketin kontopohjaan. Niin Sanepa sieltä eräs nainen vastaan raukatie asemalla kontopohjassa. Ja menin kontopohjaan tultuaan. Siellä olikin nainen, se nimi oli Elli Lappalainen, joka katsoi meidän turhaan siellä. Elli Lappalainen sitten niin vei meidät sinne maja toisiin myöten tilaan ja siellä oli pari muutakin poikaa, oli suomalaisia, mistä he linnoille ajalta, se Suomen rajalta, se oli Lappalainen mukana siinä. Siitä oli sitten niin 30 kilometriä, vai oliko pari kilometriä sinne kirkonkylään, jolla Ellen kanssa aina niin mistä hän hommasi sitten rukiinkiviä, vai oliko ne pourajuja, jotain oli semmoista, mitä en varmaan muista, mitä ne oli. Niitä Ellen kanssa mentiin sinne kirkonkylään ja siellä oli semmoinen kivimylly käsillä jauhettava ja vietin aina Ellen mukaan jauhamassa sitten. Se pystyi Onni Laakkonen, se oli toinen, se oli vähän isompi, pari vuotta vanhempi kuin minä ja sen kanssa se oli myydä mukana sitä kolmantena sillä jauhamasta vuoron päältä jauhettiin kiviä ja Elli laittoi niitä jyviä sinne verran ja niin pametettiin pussia ja tuli takaisin sinne, missä me asuttiin kylään. Ja Elli keitti aina meille puuron. Ei ollut mitään erikoista, ei ollut maitoa. Toisina oli maitoa, toisina ei ollut muuta kuin vettä vaan. Ja sitä kesti sitä hommaa. Että joskus käytiin sitä Äänisjärvestä onkimassa kaloja. Järvikaloja onnettiin ja niitä keitettiin ja syötiin. Siinä tuli juhannuksen tienoissa tuotiin sinne toisia lapsia, no toista 100, 150. Ja siinä tuli sitten miesopettajia, naishoitajia ja liikinpesöitä ja kaikki. Ja se oli kova järjestelmä sitten kaikki kuntoon. Poille asunnot ja sänkyjä, kojia tai semmoisia. Ei ole oikein sänkyjä, mutta semmoinen lavitso, joka tehtiin ja olkia, joka haettiin kylästä niistä terassia ja vilttiä, mistä ne saavat vilttiä sinne. Siellä oli sitten aika luja kuri, niin kuin tavalliset aina yleensä koulussa. Täytyy olla joku oma kurinsa, että kaikki saadaan pitämään aisoissa siellä. Ja no minä kun minulla tottuu semmoisen kuriin ja semmoisen lapsilaumaan, niin minusta he tuntuu vähän niin kuin vastahakoisella ja vastenmieliseltä olla siellä. Se olisi yksi Yrjö Kossi, se oli Vuokkiniemeltä, siitä Karjalasta jostain kotoisin. Hänen kanssa me tutustuttiin ja sitten hänen kanssa käytiin marjassa ja käytiin siellä metsissä ja se semmoista luimassa onkimassa kaloja ja juteltiin aina kaiken sulut ja murheet ja ilot ja kaikki. Kesken me kerromme kotioloista ja kaikista, mistä hän oli ja mistä minä olin. Yrjö kuunteli monta kertaa mielellään, kun ne kerron sieltä pohjalla olla ja kovasta pitkästä talvesta ja poroista ja kalalukista ja kaikista. Miten keväällä mentiin aina sinne kallioihin ja rammoille poimimaan, noukkimaan noita kalalukimunia ja niitä saatiin syödä ja tuollaista kalasta ja kalanmaksosta ja niin poispäin. Kyllä kuuntelua syödäänkö kalanmaksamme, että kyllä syötään ja hyvää onkin. Yrjö kuunteli jämnällä ja mieli kirkkaa silmät. Siellähän olisi jännä kertoi, kuulin, että onko siellä korkeita vuorikin. Minä siellä on korkeita ja kerron niistä omista seikkailuista. Niin tiikkunut siellä pitkin vuoria ylhäällä ja tunturinteillä ja niin poispäin. Yrjö taas kertoi omasta
omasta elämästään siellä Karjalan saloilla ja niistä kauniista pelloista ja viljapelloista ja niin poispäin. Ja teki kovan, että missä vanhemmat, hän sanoi, että vanhemmat on vielä siellä silloin. Niin on sitä juttua ja työkeskustelua ja suunnittelua ja viime meni se juttu siihen Yrjö tuumaa, että niin ei hän halua täällä olla, että hän kyllä tekisi mieli lähteä takaisin sinne Karjalaan. Ja mä sanoin, että no ei minäkään oikein tykkää täällä olla, mutta minne sä ota mennä. Iso sanoi, että mennään, juna tulee. Huomenna tulee juna, joka menee Kemiin ja mennään Kemiin junassa ja sieltä mennään sitten niin Huhtualle. Hän tuntee hyvin Pierre, oli pari vuotta vanhempi kuin minä. Niin keskustelu päättyi siihen ja niin taas kotimökille ja sinne majatalolla siellä oltiin yö ja aamulla varhaan tuumattiin, että niin Tuumamäki piti aina lupaa kysyä, mihinkä lähti. Pianolintin johtajattarin tykö ja kysyttiin, että niin saataanko mennä Maria tänä iltapäivällä. Ja johtaja täällä aikansa on katseli pitkä ja näette niin kuin se olisi vähän epäily jotakin ja sanoi no menkää, mutta tulkaa ajoissa majalle. Ja me lähdettiin sinne metsään ja siellä oltiin aikamme. Poimittiin mansikkoja, se alkoi olla mansikkaa, ja se muistaakseni juhannusviikko oli silloin. Aikana oltiin siellä metsässä, syötiin marja siellä tuolla. Meillä oli marja roppasekin tehtiin puolesta siellä ja minä kuultiin, että juna vislas siellä jo kaukana. Niin marja roppaset nakattiin sinne kannon juureen ja lähdettiin juossa kiipettää sinne rautatieasemalle. Ja päästiin asemalle, niin jo juna tulla pöröhötti asemalle ja toppasi siihen ja niin me kiikuttiin junaa ja päästiin juna sautatie vaanu silloin juna lähti täältä Liviheltä eteenpäin Murmanskia kohti. Aikamme seisottua siinä vaunussillalla, niin komputteri tuli siihen ja kysyi, minne pojat menee ja onko tiketti ja dokumenttia. No hän sattui oikein venäjä silloin puhua. Minä en paljon osannut, juuri eikä osannut senkään verta. Ja se sanoi, että niin tulla hänen mukaan, niin se viittasi meiltä. Ja se vei sinne komissaarin puheille ja komissaarin puheille päästiin. No hän siitä jutusta tullut sen seudun päässä nappasi meidät kiinni ja pani sinne meidän nurkkaan istumaan. Ja istuttiin siellä nurkkapenkissä ja seuraavana päivänä juna tuli tänne Sorokan asemalle, pysähtyi siihen ja katsoin ikkunasta näin siellä jotakin vilkasin Yrjölle, luiskasin, että katsopas tuonne mitä tuolla on, tai ketä tuolla on. Yrjö vilkasi sinne, siellä oli 2 sotilasta ulkona ja pitkät pistimet kyvärien nokassa. Niin komissaari nousi istumalta ja viittasi meidät mukaansa ja vei sinne vaunosillalle ja jotain se puhui niille sotilaille ja asetti meidät sinne sotilaiden väliin ja ne lähti meitä viemään sitten. Me oltiin siinä 2 sotulin välissä niin kuin pahat suuremmatkin rikolliset ja niin se vei meitä aikansa, niin Yrjö sanoi, että no mennä se vietiin. Toinen sotilasta karjasi, että niin nyt jää kovali. Yrjö sanoi, no mitä hän sanoi, että ei saa puhua. No Yrjö tunnasi ja niin jatkettiin matkaa, niin se vei meidät sinne vielä metsälaidassa semmoinen pienen näköinen mökirrahi oli. Saavuttiin mökille. Toppasivat meidät siinä ovesta sisälle, siellä oli ukko kun TV siellä kaikki oli sulluttu kuin silakat tynnyriin ja meidät sinne samaan soppaan. Ja oli kaikki jostain sitä Vienan Karjalasta tai pitkin Suomen rajaa, mikä mistäkin, en tiedä missä ne oli ja mitä varten ne oli siellä joitain suomalaisiakin oli. Ja ne oltiin siellä noin viikon päivät, kun juna tuli takaisin Murmanskista eteläkohtaan, jonka Petrosavodskin päin. Ja ne pani meidät siihen, laittoi siihen meidän samaan junaan ja
takaisin Petrosavoskin päin menevä juna ja sotilas mukaan. Minulla oli silloin kengät. Veljeni kengät oli niitä minä en jättänyt minnekään. Oli mulla aina olkapäällä nauhoista sidottu yhteen. Ja sotilas näki ne kengät, niin rupesi, että myy hänelle ne kengät. Mä tein minä myy niitä kenkiä. No miksi et myy? Mä sanoin, että ne on minun veljeni kengät ja minä niitä myy kellekään. Sitten sotilas kysyi, no missä sinun veli on? Se on kuollut 2 vuotta viime keväänä kuoli mun veljeni. Hän rupesi sitten nauramaan, että no eihän sinun veli niitä kenkiä enää tarvitse, kun se on kuollut. Ja minä en muista sitten mitä niin aikamme jauhettua, että niinhän minä möin hänelle, hän antoi mulle, en muista mitä hän antoi, 1000 vai 2000 ruplaa, hän antoi minulle niistä kengistä ja siihen aikaan rahalla ei ollut minkäänlaista arvoa, jos jotakin eli tavaraa, niin jäin